Niistä ihmisistä, joiden kanssa minä tästä asiasta puhuin, juutalaiset mukaan lukien, ainut ihminen, joka otti edes jonkinlaisen vastarintaa asenteen koko sitä tappamista kohtaan, oli teidän edusmiehenne Unkarissa, tohtori Kastner, joka kerran, yhden ainoan kerran sanoi minulle, herra Aihman, minä pyydän, olkaa niin hyvä ja pysäyttäkää ne Auschwitzin myllyt, johon minä vastasin, niin kuin minä olen yrittänyt vastata täällä teillekin, että ei ne asiat olleet minun kontrollissani. Että minä en pystynyt pysäyttämään sellaista, mitä en ole pystynyt käynnistämäänkään. Se oli ainut kerta, kun kuulin edes jonkun suusanallisesti vastustavan sitä, mitä oli käynnissä. Miten te kuvittelette, että me 10 miehellä hallitsimme satojen tuhansien juutalaisten kuljetukset? Että te haluatte, että ei tule mitään sotkua. Hoidetaan tämä asia siististi, herra Aihman. Hoidetaan tämä asia sivistyneesti, herra Aihman. Että te totuutta halua. Te haluatte minun pääni. Tässä se keikkuu. Miksi me tuhlaamme aikamme tähän? Mutta se hirviö, jota te olette minuna täällä maailmalle esitelleet,